Moro. Mä tuossa tutkin tätä Flektin telinettä vai mikä liekää, niin tässä oli toisellekin vielä tilaa. 10-tuumaiselle vaan. Niin mä sen tuohon askartelin jo kiinni. Tässä oli sitä ongelmaa, että jos piti kauan aikaa tyhjäkäynnillä, niin alkoi lämmöt nousemaan. Mä leikkasin tämän palan tosta vaan pois, mikä siinä oli. Ja 10 tuuma Flekti tohon tilalle. En mä kyllä osaa sanoa, että onko tästä mitään hyötyä, mutta sehän näkee sitten kohta, kun tämän kytkee. Ja tässä oli alkuperäinen, jos mä nyt oikein muistan, niin se oli 200 wattin se Flekti. Ja tässä nämä on 80 wattin 2 kappaletta, niin nämä vie vähän vähemmän virtaa nämä. Tää on tosiaan sama, minkä mä viimeiskin laitoin, mutta tää on vaan 10-tuumainen. No joo. Lähdetään askartelemaan paikalle. Tässä on nyt tää syylärin puoli vielä, jos jotakuta kiinnostaa. Niin täältä se nyt näyttää. Ja kiinnitys taas nippusiteillä niin kuin viimeksikin. Niin hyvin pysyy. No niin. Nyt siellä on tuplaflektit ja just mahtu. Hieman joutui modaamaan toistakin puolta tuolta, että sai mahtumaan. Nyt siinä on tuplaflektit. Ei taida olla kellään muulla tämmöisessä puntossa. Joo. Mä kokeilinkin, niin kyllä ne toimii jo. Nyt putoaa lämmökin huomattavasti nopeammin tyhjäkäynnillä. Ihan hyvä patentti tämmönen.